No niin, aamupäivää vaan, eikä tää jotain tää lenkkeilysysteemi on nyt mua vastaan jotenkin saatanasti, että ei tästä tuu mitään, että ensiksi mä pelästyin niin saatanasti siitä, että avaimet on hukassa, mä en tiedä missä mun avaimet oli. Sitten vasta tajusin, että hetkinen, hei hei, mä olin tullutkin toisella takilla lenkkeily eile. Pelästyin aluksi, että missä helvetissä avaimet on, sitten mä tajusin vasta, että on toisen takin taskussa. Just kun piti lähteä lenkille, voi vittu, kattokaa nyt saatana. Mun paras pikku kassi, mihin mä saan näppärä, se tarvii iso kassi ottaa matkaan, niin tapahtuu näin. Voi vittu. Meni tämä isoin tasku, mikä tässä on, niin sen vetoketju meni paskaksi. Se oli muutenkin täältä paskana. Täältä päältä, tästä alhaalta paskana, niin vetäsin liian alas sen, sit kun yritin saada sitä pois sieltä, niin ei lähtenytkään, kun vetoketju pamahti paskaksi. Voi vittu. Nyt vähän vituttua. Nyt vituttua. Ei oo enää semmoista hyvää pikkukassia. Wow. Hyvää pikkukassia, millä sitten pystyis tota kuljettaa noita mun näitä kaikkia tavaroita. Tarvitaan kuljettaa tätä. Tarvitaan kuljettaa tätä toistakin kameraa ja GoProta ja noita, niin sit joutuu tän ison kassin kanssa. Tästäkin oli mennyt joskus vetoketju paskaksi, mutta tää on onneksi pystytty korjaamaan tähän tän vetoketjun. Niin joudun ottaan tän nyt matkaan sitten tästä isomman kassin nyt matkaan, kun lähdetään liikenteeseen. Joudun sitä sitten käyttämään näissä lenkkeilemisissä. Ja faninumero jätetään latautuun. Latautuu sitten. Ei muuta kuin iso kassi matkaan sitten. Ei muuta kuin iso kassi matkaan. Tuo pikkukassi olisi ollut niin näppärä, että tämä iso on vähän tämmöinen rohjompi kassi, niin kylläpäs vituttaa. Nyt pitäisi olla pullo viinaa, kun vituttaa, mutta kun sitäkään ei ole perkele. Että helpottaisi tämä homma, kun ensiksi avaimet on hukassa ja sitten kassi meni paskaksi. Vetoketju vittuilee paskaksi. Mä ajattelin, että koska se vetoketju menee siitä paskaksi, kun se oli ollut paskana. Että mä en ole vetänyt sitä loppuun asti, mutta nyt meni vahingossa vetää loppuun asti ja sitten yritin takaisinpäin. Niin napsahti, vetoketju meni paskaksi. Ei tästä tuu mitään. On kyllä tää, että välillä tulee niitä saatanan vastoinkäymisiä niin saatanasti, että ei tästä selvitä. Ja pahoittelen kaikille näille henkilöille, että jotka haluaa kommentoida asiallisesti, niin kun ei voi kommentoida, kun siellä on sellaisia porukkaa, jotka vaan vittuilee, niin ei voi nyt kommentoida. Että pahoittelen siitä, että ei voi kommentoida. Meitsi lähtee nyt tästä sitten sinne pienelle happihypylle tästä pienen järkytyksen jälkeen, niin kahden pienen järkytyksen jälkeen lähdetään tästä lenkkeilemään ja pienelle ulkoilulle. Katsotaan, miten se lumi siellä tuiskuaa, niin ei muuta kuin näihin ulkoilisiin tunnelmiin täältä tähän. Pahoittelen vielä, kun ei voi kommentoida. No niin, tässä sitä mennään lenkillä ja kyllä se katoin niin saatanasti tuiskuaa raavalta. Ja 0-5 tällä tuiskutusilmalle nyt, että vähän ei tässä oikein silmät kiinni joutuu kuin täällä kulkeen täällä, ettei oikein näe eteensä, kun täällä lumi tulee suoraan päin näköön, että tällaista. Joo. Täytyy sanon tässäkin, vittu kun ei näe eteensä saamari, kun sitä nyt näette, kun se tuiskuaa lunta ja katsokaa mun ilmeitä, kun mun on niin ilmeet ihan perseestä, kun näe eteensä kulkee, kun tuo lumi tulee silmille. Ja pahoittelen, sitä mä vielä pahoittelen, että kun ei voi sitä kommentoida, täytyy ottaa nyt kommentti pois muutamasta videosta. Kun siellä vain vittuillaan, niin otan kommentit pois. Enkä sano siitä sen enempää. Pahoittelen niitä, jotka asiallisesti kommentoin. Pahoittelen, että kukaan ei voi kommentoida. Pahoittelen siitä. Ja tämmöstä matka jatkuu. Lumisessa tunnelmissa melkein kengät jo märkänä. Vaikka en ole paljon mitään kävellykkää. Lunta on tullut niin perkeleesti, että ei mitään rajaa, mutta mennäänpä eteenpäin, että päästään peseen pyykkiä vielä tästä ja vaikka syömään maksalaatikkoa, vaikka mä aamulla jo vetäsinkin jo ruokaa naamariin tosta, mutta silti kutkuttaa syödä maksalaatikkoa tosta ennen kuin painetaan suihkuun ja sitten pelailee Far Cry 3.
tämmöstä. Ei hemmetti kun ei näe. Voi että tätä lumen tuiverusta suoraan päin läsiäni. Hemmetti soiko. Nyt mä voin todistaa tätä, kuinka perisestä tää on täällä tuiskutusluvessa kulkee, kun se tulee suoraan silmille. Tää on todiste teille, jotka sanoitte, että joo, täällä pystyy ihan 5/5 käymään ulkona, mutta mähän todistan, että se on 0/5. Ei saamani. No niin. Vähän helpottaa toi lumentulo suoraan silmille tuossa tulee, niin ei tässä sen ihmeempää. Mä jatkan matkaa tästä. Aattelin mennä sinne uimarantaan katteleen. Sitä päin katteleen sinne uimarannalle, että mitä sinne kuuluu, onko kuinka jäät on sulaneet. Sitä ajattelin mennä katselemaan tänään. Juu, ja tämä ensimmäinen päivä nyt ei tunnu niin sunnuntailta. Itsellä ei tunnu semmoiselta sunnuntailta, kun mulla on maanantai ja tiistai vapaa. Keskiviikkona seuraavan kerran taas kuntouttavaan, niin tuntuu vähän semmoiselta, ettei tarvi heti tällain sunnuntaina sitten saman tien olla siellä sängyn pohjalla ja ajatella sitä viikkoa, että miten se viikko alkaa sitten, niin saa hengähtää hetken vielä sunnuntainakin, että saa vielä tänään valvoa niin myöhään kuin valvotuttaa. Eikä tarvii saman tien juosta 12 tai yhden, sanotaan viimeistään 12 aikaa ei tarvii juosta sänkyyn ja laittaa peittona korviin, niin saa vaikka mennä aamun aikana nukkumaan silloin kun huvittaa mennä nukkumaan tai sit kun oikein väsyttää mennä nukkumaan, niin saa vielä valvoa tän päivän. Mä jatkan tästä matkaa tästä vielä eteenpäin, niin katsotaan sitten tästä. Jatketaan matkaa nyt. Täällä tuiskutuslumessa jatketaan matkaa naama lumessa ja tällaista, niin jatketaan matkaa. Ja vielä kerran sanon, että pahoittelen, kun ei voi kommentoida. Piti ottaa kommentit nyt ainakin muutamasta videosta pois. Kyllä kommentoida saa ja kestän kritiikkiä, mutta vähän rauhoitetaan sitä, ettei kaikki pääse hyppiin silmille sieltä. Kommentoijat, niin vähän rauhoitetaan sitä tilannetta, että kaikkea ei kannata kommentoida. Ja tällaista, niin rauhoitetaan sitä, kun sitä pystyy rauhoittamaan sitä meininkiä. Ja kaikki muukin on sanonut, kenen kanssa mä oon fanipuhelimessa jutellut siitä, että siellä on aika ruokotonta meininkiä kommenteissa. Että eikö sun kannattaisi jo vähän katsoa niitä kommentteja, että ketä päästään läpi ja ketä ei päästä läpi kommentoimaan sinne. Niin sitä on vähän puhuttu muittenkin kanssa, mutta ei, mun on sen kummempaa. Jatketaan matkaa. Laitetaan tästä nyt monille terveiset, laitetaan tästä. No niin, täällä sitä ollaan ja tässä kattellaan. Ja tuossa kävin tuolla kattelussa, tuossa tulin takaisin, niin kyllä täällä on lunta aika mukavasti tullut kiven päällä seistä. Ja tämmössä täällä ja lumi tuiskuaa vielä täällä, hyvin tulee lunta ja tämmösen oli vaan ekstemporeeksi tähän ulkoileen tähän uimarannalle, tälle yleiselle uimarannalle. Tulin sitten katselemaan lumista maisemaa ja paljon on lunta tullut ja täytyy katsoa, kun tossa oli järven päällä kävelty. En tiedä kävelenkö järven päältä tonne minnekään, mutta tällaista, että lunta on. Uhkeesti on lunta. Näkee tosta, kun mä astunut tohon, niin kuinka paljon sitä lunta on tossa. Tossa meinaa on jonkun verran lunta. Ja tällaista vielä tässä ulkona. Ja katsotaan, miten tää GoPro näyttää tän lumentuiskunnan sitten teillekin. Että lunta tulee, että lähtee. Ja tämmöistä. Joo, tykkäätkö sinä ulkoillaan lumentuiskeessa? Vai oletko sinä joka päivän
joka sään ulkoilija vai katsotko sinä, minkälaisessa ulkoilmassa sinä liikut? Näin. Ai niin, tosta kai ei ollut sitä mitään hyötyä, kun ei voi kommentoida. Pahoittelen, että näissä ulkoiluvideoissa ei voi kommentoida. Pahoittelen. Kyllä, ei tässä sen ihmeempää, että meitsi on saanut ulkoilussa tarpeeksi, kun naamaan tuiskuttaa siihen verran lunta, että ei enää, riittää mulle tämä tuiskutus naamalle, että on nyt tuiskuttanut ihan tarpeeksi. Lähdetään sinne sisärauhan lämpöön ja läheisyyteen ja mennään suihkuun ja sieltä sitten pelailee Far Cry 3. Ei muuta kuin ulkoilut on tässä ja ei muuta kuin hyvää lumista viikkoa kaikille. Ja jos se nyt tulee se lumi sinne tiistaihin asti, niin tulkoot vaan. 4 päivää saakin tulla lunta niin, että lähtee. Ja vettä välissä, niin tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Meitsi lähtee kotiopäin ja... Eli nyt on sitten sunnuntain ulkoilut, kun sanoin, että lähden ulkoilemaan, niin tässä on ulkoilua sitten kerraksi. Joo. Onneksi täältä ei tuu sitten, kun naamaan lumi tuiskuaa, niin lentsua sitten sillain. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Olo on ihan mahtava, mutta ulkoilu on 0/5. Ei muuta kuin... Tai sanotaan, että se tuiskutus on 0/5, muuten ulkoilu on noin 3/5. Ei muuta kuin menoksi kotia kohti. Kierretään toista kautta, ettei mennä tosta, kun on niin lumessa paikat, niin kengät kastuu. Joo. Tällaista tähän sunnuntain ulkoiluun sitten. Joo. Ei muuta kuin maksalaatikon syöntiin kotioon ja suihkuun ja rauhoittuun viikon alkuun ja tällaista ja pelailee Far Cry 3. Joo, mä ajattelin, nyt kun on sunnuntai, niin pelailla tosi myöhään aamuun asti, tai sitten en pelaile, mutta katsotaan, että pelailen aika pitkään tänään kyllä. Eilenkin piti pelata, mutta jäi se pelailu kesken, niin jatketaan. Mä jatkan tästä, kun eilen pelailu jäi kesken, niin tänään pelaillaan. Mä jatkan tästä matkaa. Ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunneihin.